Meitä on täällä aika mukavan kokoinen porukka paikan päällä, vaikka onkin näin varhainen aamu. Meillä on tosiaan tänään aiheena Instagram-myyntikanavana. Ja tämä on omasta mielestä ja varmaan teistäkin ajankohtainen aihe. Mä itse asiassa pongasin tuossa vähän aikaa sitten Postin tekemän tutkimuksen, jonka mukaan suomalaisten verkko-ostaminen kasvoi viime vuoden aikana lähes 30%. Ja suurin osa näistä verkko-ostajista arvioi ostavansa tulevaisuudessa enemmän kuin nykyisin verkon kautta. Mutta eihän verkkokauppa ainut paikka, missä voi myydä tuotteita tai palveluita. Esimerkiksi Instagram voi toimia siihen ihan hyvin. Ja siksi me ollaan täällä tänään. Mä oon Helmi Yliknuuttila ja edustan Into Seinäjokea. Ja mulla on täällä kaverina myös Pia-Marika Jokela, kollega täältä Intosta. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon tuolla chatin puolella teidän kaverina. Joo, jos ette ole vielä tuota meidän chattia löytänyt, niin sen saa auki tuosta oikealta yläreunasta ja kirjoitelkaa sinne kommentteja ja kysymyksiä, mitä tulee tämän tapahtuman aikana mieleen. Pia-Marika on siellä sitten kans läsnä. Ja tosiaan tämä tapahtuma toteutetaan kahden hankkeen yhteistyönä, jota Into kumpaakin koordinoi, #yrittäjätset ja matkalla diginatiiviksi. Meillä on täällä linjoilla. Nyt jostain syystä mä kuulen mun äänen. No, ei anneta sen vaikuttaa. Kuuluuko teille mun ääni kaikuna? Ei kuulu enää. Joo, hyvä. Ei, ei enää kuulu. Hyvä. Eli meillä on täällä linjoilla kolme ihan huikeaa pienyrityksen edustajaa. Tervetuloa. Eli täällä on paikalla Jaana Hautamäki ja Oona Lehto Kunnas, eikä vaan, Tiini Prökynästä. Kyllä, kyllä. Tervetuloa. Ja sitten täällä on paikan päällä Salla Jokiaho Aala Finlandilta. Huomenta. Huomenta. Ja vielä Jere Rautamies Vintage Finlandilta. Jere tulee tuolta Jyväskylästä asti. Kyllä, ja huomenta, huomenta. Ja heistä jokainen käyttää Instagramia myyntikanavana ja pian kuullaan jokaisen puheenvuorossa, että mitenkä ja kuinka valjastaa se Insta-myyntikanavaksi. Mutta hei, vielä ennen kuin aloitetaan, niin muutama käytännön asia. Eli pidetäänhän mikit ja kamerat pois päältä silloin, kun tässä on näitä esityksiä ja puheenvuoroja. Mielellään siis koko tapahtuman ajan, ellei ole jotain akuuttia sanottavaa. Teillä on tosiaan myös mahdollisuus hyödyntää tätä chattia. Hyödyntäkää sitä. Esitetään niitä kysymyksiä sitten puhujille aina heidän puheenvuoronsa jälkeen. Ja jos sometat, niin muista käyttää hashtagia intolivenä. Tai sitten, tai sekä että, tai mitenkä sen sanoo. Ja muista tägätä meidät sitten niihin postauksiin. Joo. Ja tästä tulee sitten tallenne tästä tapahtumasta. Saatte sen vielä. Mutta hei, mennään asiaan. Oona, sä voit pistää niin esityksen jaon päälle. Mä laitan omani pois. Eli meillä on ensimmäisenä täällä Jaana Hautamäki ja sitten niin Oona Lehtokunnas. He kertoo Viinifröökynän tarinaa tämän Instan hyödyntämisestä. Olkaa hyvät. Yes, jepulis. No niin, hello kaikille. Ja kiitos Into Seinäjoelle tästä sanotaanko jännittävästäkin kutsusta, nimittäin tämä kauppias menettää tänään Teams-neitsyytensä, että se aikakirjoihin merkittäköön. Ja eli mä oon Hautamäen Jaana Viinifröökynästä. Meidät tunnetaan myös Halpaitta Oy-nimellä, jonka mun äiti perusti 54 vuotta sitten. Hän myi tavaraa muovisangoista meidän keittiössä aikoinaan, ja mä oon ollut sitten niin kuin sirkusdirektöörinä tässä firmassa niin kuin virallisesti noin 14 vuotta, ja oon tuonut meille oman brändin tuon Viinifröökynä, joka tunnetaan sitten erityisesti tuolla somen puolella. Ja mä tulin avustamaan tänään tämä minun ihana assarini Oona, joka voi esittäytyä tässä. Joo, eli mä oon Oona Lehtokunnas. Mä oon ollut Jaanalla 3 vuotta töissä. Mun työnkuvaan kuuluu verkkokaupan ylläpito ja sometilien ylläpito yhdessä Jaanan kanssa. Lisäksi mä opiskelen tällä hetkellä liiketaloutta ja mä teen niinku töitä sitten sen opiskeluiden ohella. No niin, eli
yksi mun sukulaispoika sanoi mulle viime viikolla, että hei Jaane, mä tuun seuraamaan se sun some, kun Instagram-koulutusta. Mä olen, mikä koulutus, että mut on pyydetty kertomaan meidän kasvutarinasta. Elikkä semmoinen on tässä nyt sitten tulon päällä. Me ollaan toimittu alun perin aika paljon tuolla Facebookin puolella. Ja sitten mietin, että olisiko meillä Instassa niinku kohderyhmää, koska me myydään aikuisille naisille aikuisten naisten vaatteita lähinnä. Ja no sitten mä ajattelin, että kokeillaan nyt sitten kuitenkin myöskin Instaa, ja mun lapset sitten opetti äitille vähän, kuinka tämä Insta toimii. Ja mä lähdin kokeilemaan sitä vähän tämmöisenä matkapäiväkirjana oikeastaan. Että kun on ollut reissuissa ulkomailla, niin mä oon laittanut sinne kuvia niin kun asiakkaille aina, että hei, mitä mieltä olette tästä, otetaanko tätä myyntiä ja tämmöistä. Semmoista vähän erilaista tarinaa, mitä ei niin kun Facebookiin voinut laittaa. Ja siitä se oikeastaan lähti. Ja mä heti oikeastaan huomasin, että meillä on ihan eri ihmiset siellä Instassa, mitä niin kun vertaa tuonne Facebookiin. Sen tuo huomaa niin kun esimerkiksi tykkäyksistä, että joku tuote kiinnostaa Facebookissa, kun taas niin kun Instassa se ei kiinnosta. Ja sitten Oona alkoi jossain vaiheessa sanomaan, että hän voisi ruveta päivittämään sitä Instagramia. Ja ollaan sitä yhteistyössä sitä kehitetty aika paljon. Ja no nykyään meillä on niin kun Instaan menee enemmän tavaraa mitä Facebookiin, että noin 200 kuvaa tai videota menee viikossa sinne, ja sitten meillä on aika paljon niitä reelsejä ja livejäkin ollut jonkin verran, ja tuonne omaan tarinaan semmoinen 2-5 kuvaa päivässä, riippuen aina, että vähän millä fiiliksellä ollaan ja kuinka paljon aina tulee niin kuin tavaraakin sisään. Ja oikeastaan tämä korona-aika niin pompsautti sitten noi videot niin kuin meillä sieltä ykköseksi, että ollaan tehty ihan semmoisia laidasta laitaan videoita, ja parhaimpia videoita on jaettu ihan Pohjoismaissa asti, ja on satoja tuhansia näyttökertoja. Ne yllätti kyllä meidät. Jes, ja nythän itse asiassa viime viikolla justiin toi, saat vaihtaa diaa. Niin, viime viikolla justiin toi Instagramin mulle muistuja tuo 3-4 vuoden takaa näitä kuvia, jotka on ihan hirveitä, apua. Siis aivan myötähäpeä tulee itse kohtaan, kun näitä katselee. Eli nämä on nyt ensimmäisiä kuvia, mitä me ollaan sinne niin syötetty. Ja mä en tiedä, minkä takia tuohonkin on pitänyt tunkea niin kuin kaksi toppia niin kuin samaan kuvaan mahdollisimman ahtaasti. Tuo keskimmäinen kuva kauhean sekalainen, toi tausta tulla takana. Ja sitten itse asiassa huomasin, että näytäpäs mä hoikata tuossa kuvassa, että jokin muukin on muuttunut kuin, että meillä on nykyään päät ihmisillä noissa kuvissa. Eli noin päättömät kuvat on kyllä niin kuin sitten laitettu unholaan, että mun eräs markkinointialan ystävä sanoi mulle, että nyt pitää laittaa pärstää peliin, ei enää päättömiä kuvia. Ja olihan se aluksi tosi vaikea poseerata sinne kameralle, koska se ei tuntunut itsestä luontevalta, mutta kaikkeen oppii. Ja myöskin se, että sinne piti puhua, tai nykyään puhutaankin, niin se oli myöskin vaikeaa. Mutta siihenkin on oppinut. Yes. Ja Oona jatkaa tästä. Yes. Mä voisin vähän puhua tästä, että miten meillä käytetään Instagramia yritystilinä. Eli me luotiin toi yritystili vasta muutama vuosi sitten. Ja siinä on siis ihan älyttömän hyviä ominaisuuksia. Ja vielä se, että sen pystyy tehdä ihan täysin ilmaiseksi. Yksi tärkeä ominaisuus, niin kuin mitä me käytetään, on, että saa paljon tietoa niin kuin sun seuraajista, eli toisin sanoen niin kuin kohderyhmästä, ja mikä niin kuin voisikaan olla tärkeämpää tietoa kuin se tieto niistä kohderyhmästä. Sä saat esimerkiksi selville, että missä maassa sun seuraajia asuu, missä kaupungissa sä saat tietää niiden iän, sukupuolen. Sitten sä saat selville, että minä päivänä ja kellonaikana sun kohderyhmä käyttää aktiivisimmin Instagramia, eli milloin sun kannattaa mainostaa siellä, että ei esimerkiksi kannata mainostaa mitenkään yöllä, koska silloin on kaikki nukkumassa. Ja sitten lisäksi
siellä on yhteydenotto tosi helppoa Instagramissa, että siellä on semmoinen kuin Instagram Direct, ja se toimii, se on semmoinen viestipalvelu niin kuin Instagramissa, että siellä ei niin kuin se, mitä sä laitat, esimerkiksi meidän asiakkaat laittaa meille siellä viestiä, se ei näy niin kuin kellekään muulle. Se on niin kuin vähän, voisi verrata asiakaspalvelut chattiin, että meillä ainakin asiakkaat monesti niin kuin kysyy siellä esimerkiksi vaatteista kokoa, hintaa saatetaan kysyä, jotain materiaalista. Siellä on asiakkaalla tosi matala kynnys laittaa sinne ja reagoida meidän julkaisuihin. Ja sitten se, että nykyään ihmisillä pitää olla se tieto nenän edessä silmänräpäyksessä, tai muuten sitä tietoa ei jakseta etsiä, että ne sitten mieluummin kysyy siellä heti, kuin se, että ne menisi sinne verkkokauppaan selaamaan ja etsimään, että missä se nyt on, se hinta ja kaikkea. Niin... Joo. Ja sitten, mä en tiedä, oletteko te kuullut tuosta TikTokista, että se on semmoinen palvelu, videopalvelu, mikä on saanut tosi ison suosion etenkin nuorten keskuudessa, niin tämä TikTokin, tämä Instagramin Reels on melko suora kopio TikTokista, ja se toimii siis täällä Instagramin sisällä. Ja ne Reelsit on semmoisia lyhyitä, noin 3-30 sekunnin pituisia videoita, joita ihmiset sitten jaksaa katsoa loppuun asti yleensä, koska ne on sopivan lyhyitä ne videot, ja sitten ne on yleensä hyviä semmoisia, ne saa musiikkia lisättyä taustalle ja kaikkea. Ja sitten jos on julkinen Insta-profiili, niin ne tulee niin kuin kaikilla Instagramin käyttäjillä sinne tutkiosioon, ja sitten ne saa niinku isommat näyttökerrat, että silleen kannattaa hyödyntää kyllä sitä, ja me käytetään sitä kyllä tosi paljon, että mieluummin laitetaan sinne reelseihin nykyään videot, kun julkaistaisiin siellä. Joo, kyllä nousee sieltä enemmän niinku kuvat kuin kuvat. Ja sitten huomaa aina, milloin me ollaan julkaistu tai päivitetty, sen huomaa heti niinku verkkokaupassa, että meillä on niinku Instagram yhdistetty meidän verkkokauppaan, eli me saadaan esimerkiksi täkättyä meidän tuotteita, jos me julkaistaan vaikka joku hyvä video jostain vaikka tunikasta, niin me saadaan se tunika linkattua siihen kuvaan sillä lailla, että swipeaamalla pääsee suoraan siihen tunikan niin kuin ostosivulle, että sieltä saa suoraan niin kuin lisättyä sen koriin. Et sieltä näkyy heti selvät semmoiset kävijäpiikit, että milloin ollaan julkaistu. Ja sitten siitä tietää kyllä yleensä, että jos on ollut hyvä video tai kuva, niin se toimii tosi hyvänä mainoksena, että tosi usein on käynyt silleen, että ollaan julkaistu joku tosi hyvä video, niin se on myyty verkkokaupassa ihan loppuun. Että Joo, ja se on niin kuin, että jos on hyvä, toki se vaatii hyvän tuotteenkin, mutta jos on hyvä video, niin että se saattaa sitten niin kuin verkossa mennä parissa tunnissa loppuun se tuote. Niin. Että se aina vähän, jos oikeat asiat kohtaa, niin näin tapahtuu. Ja sitten se oli minusta hyvä, kun sä sanoit, että verkkokaupassa saattaa mennä ihan hyvä, ettei parissa tunnissa loppuun semmoinen tuote, mitä myytäisi vaikka monta kuukautta liikkeessä. Yes. Okei, joo, että mikäs meillä toimii ja mikä taas ei toimi? No lyhyesti apuaika menee. Arvonnat tietysti, ne tuo aina seuraajia ja myöskin myyntiä. Erottuminen, siitä puhutaan vähän tuonnempana, mutta sitten meillä on näitä projekteja ja yhteistyöjuttuja aika paljon. Viimeisin taisi olla nyt, että Seinäjoen taitoluistelijoiden kanssa jouluna tehtiin aika ihana video heidän kanssaan, ja tämmöiset projektit yleensä tuo paljon uusia seuraajia, ne tuo ostoja, ja koska siellä on niin kuin meidän asiakkaita, tai ne ei välttämättä itse asiassa nääkään ei ollut meidän asiakkaita, mutta nyt ovat, jotka siinä videolla esiinty, niin siellä tulee jakokertoja aika paljon. Ja myös se, että asiakkaat pystyy samaistumaan sitten, että siellä on tavallisia ihmisiä ja että mäkin voisin ehkä pukea ton päällä. Sitten meillä on käytetty myös niin kuin somevaikuttajia jonkun verran, ja en tiedä, onko kuka teistä on kuullut tämmöiset kuin Pinkit korkokengät, niin hän on ollut meillä aika semmoinen, niin kuin, joka on tullut laajalti uusia asiakkaita ja myös uusia yhteistyökumppaneita, ja
saa nähdä nyt, että on kuvattu pilottijakso just viime viikolla, että ehkäpä siinä nähdään sitten myös meidän vaatteita. Ja sitten kaikki tämmöiset extempore-ideat, niin kuin täällä ollaan kuvaamassa, ja tulee yhtäkkiä, että apua, nyt tehdään tämmöinen, nyt sä keikarrat sen lumihanka, fiuu! Niin nämä on niin kuin ihan semmoisia niin kuin parhaita, jotka toimii aina, koska ne on hauskoja. Sitten tarinalliset videot, koska ihmisiähän kiinnostaa hirveästi tarinat, niin kuin tekin olette tänne tullut kuuntelemaan meidän tarinoita, niin ne on yleensä semmoisia, jotka toimii. Ja tämmöiset samaistuttavaa sisältöä. Me käytetään eri kokoisia malleja, eri ikäisiä malleja, ja ehkä tämä samaistuttava juttu, se on niin kuin meidän parasta osaamista, että siitä tulee tosi paljon kiitosta. Ja myöskin se, että me kuvataan paljon kaupan arkea, jolla asiakas pääsee niin kuin lähemmäksi meitä, tulee juttelemaan niiden videoiden jälkeen, hei mä näin sut siellä, ja kaikkea tällaista. Ja no niin, Oona kertoo, mikä ei toimi. Yes, elikkä ei toimi tietenkään liian pitkät videot, koska niitä ei asiakas jaksa katsoa loppuun asti. Matkiminen ja kopioiminen tietenkään. Ja meillä on pari kertaa koitettu tuota Instan maksettua mainontaa, ja siitä ei ole niin kuin saatu niin hyvää hyötyä ehkä, mitä olisi toivottu. Sitten yhteistyö somevaikuttajan kanssa, joka ei edusta omaa kohderyhmää. Esimerkiksi me osallistuttiin semmoiseen kilpailuun kuin Miss Eloveena, ja siitä ei ehkä tullut niin isoa niin kuin seuraajamäärää, tai jota olisi niin kuin olettanut sen kilpailun. Niin kuin mitä se sai julkisuutta. Niin. Joo. Sitten muutama virhe, jota ei kannata ehkä toistaa, niin olen huomannut se, että ei kannata mainostaa somessa mitään, mikä ei ole sulla vielä konkreettisesti saatavilla siinä. Eli jos sä mainostat nyt, mä mainostan tätä puseroa, tämä on vasta tulossa meille, ja jos mä nyt näyn jostain niin sanotaan, että tämä pusero päällä, niin ne haluaa sen heti, eikä sitten muutaman kuukauden päästä. Ja yksi pointti on myös, että ei kannata kuvata live-videoita pikkujouluista. Se on semmoinen jäätävä tunne, kun heräät sunnuntai-aamuna kotoa ja huomaat, että Fiiniprojekona on ollut live-tilassa. Et se on semmoinen, joka kannattaa myöskin painaa mieleen. Joo, ja sitten näitä, miten me erotutaan. Meillä on tämmöinen sketsihahmo kuin Leena ja Lissu. Ne on meidän omia Fiiniprojekona somepersoonia. Me haluttiin esitellä meidän liikettä vähän eri tavalla. Eli nämä Leena ja Lissu seikkailee siellä ja meidän liikkeessä ja käyttää tämmöisiä sanoja, mitä me kuullaan joka päivä meidän asiakkailta. Sitten meillä on myöskin somekoira Nasu, joka on minun ihana pieni hömpän pömppäni, näkyy tuolla. Ja Nasu tuli oikeastaan vahingossa näihin meidän juttuihin mukaan, Nasua tullaan paljon katsomaan ja pyydetään selfieitä hänen kanssaan. Ja sitten myöskin tämä, että me tehdään niin kuin omalla persoonalla tätä juttua. Esimerkiksi roudattiin viime keväänä metsään muotinäytös livebändin kanssa ja kaikkea tämmöistä, niin kuin omalla tyylillä. Ja sitten me kuvataan myöskin paljon videoita ja otetaan kuvia niin kuin paikallisille tärkeissä paikoissa. Esimerkiksi jossain silloilla tai jossain tämmöisessä, että ihmiset näkee, että hei, toi on mun kotiseudulta, niin ne tuntee jotenkin semmoista ylpeyttä siitä aiheesta. Ja joo. Ja sitten me ollaan aitoja somessa, mikä erottuu kyllä nykypäivänä, että asiakas pystyy paljon paremmin samaistua siihen, ainakin meidän tapauksessa. Ja ei kannata yritä tehdä niin kuin liian hienoa. Mä muistan ainakin ne meidän ekat videot, kun ne oli jotain ihan semmosia, joo, kamalia, jotka ei niin kuin yhtään ollut meidän näköisiä. Ja sitten meille tuli aivan ihana palaute, että jos mulla on huono päivä, niin mä menen katsomaan teidän videoita. Ja se on kyllä ollut semmoinen, että aivan tuli tippa linssiin, kun siis niin ihanasti sanottu. Joo, ja et nykyään, nyt kun on tämä korona-aika, niin se on tosi tärkeää, että jää ihmisten mieliin niillä, että hei, ihana, että mä menen katsoa nyt Fiiniprojekonan videota, mulla on vähän niin nousin väärällä jalalla, että sillä tavallahan sinne mieleen jää. Ja apua, nyt meillä loppuu aika, mutta rohkeudesta vielä sen verran, että rohkeasi kokeilemaan, mikä on se oma juttu. Että mua neuvottiin alun perin, että joo, puhu sinne kameralle niin kuin tälleen ja laita se fiidiin. Ja siis hän ei ollut mun juttu ollenkaan, eikä ole vieläkään. Toki maskikasvolla sekin on paljon helpompaa. Ja yritettiin aluksi tehdä ihan liian hienoa.
se oli vaikeaa, eikä se näyttänyt hyvältä. Ja eikä asiakkaat olisi voinut samaistua niihin. Et heti kun me lähdettiin sinne tekemään meidän omaa juttua, tämmöistä hömpänpömppää, mitä me vähän ollaan, niin se toi niin kun asiakkaita ja katselukertoja ja sekä verkkokauppaa että tuonne kivijalkakauppaan. Elikkä me ollaan kuulettu pitkään mielenkiintoinen tie päättömistä kuvista lähes tämmöisiin päättömiin videoihin ja hyviin kuviin. Ja koko ajan oppii lisää, kun vaan uskaltaa heittäytyä sinne rohkeasti. Yes. Kiitos Jaana ja Oona. Teillä siis on ihan selvästi löytynyt se oma juttu. Ja itsestä ja varmasti kuulijoistakin on tosi, te olette semmoinen vaikuttava esimerkki siitä, että kuinka sen aktiivisen Instagramin käyttö voi todellakin tuoda lisää myyntiä sinne verkkokaupan puolelle. Kyllä. Mitäs Pima, niin olisiko meillä jotain kysymystä? Ehittäisi ainakin varmaan yksi kysymys ottaa niin Jaanalle ja Oonalle. Joo, mulla itsellä heräsi tällainen kysymys, kun te puhuitte tuosta tekniikasta Instan ja verkkokaupan välillä, että miten te koitte sen, niin kun, koitteko te siihen suurta kynnystä ja sitten kun te otitte sen käyttöön ja huomasitte sen potentiaalin, niin olitte aivan, että wow, vai mikä fiilis siitä teille tuli? No ehkä aluksi se vaikutti tosi vaikealta, että miten se nyt saa yhdistettyä sinne verkkokauppaan, mutta sitten kun se tehtiin, niin kyllä siinä on ollut siis tosi hyvät. Joo, kyllä se on niin kuin melkein edellytys ainakin meillä, että se on yhdistettynä sinne verkkokauppaan, koska meillä on niin paljon satoja tuotteita kuitenkin siellä. Että, ja mun mielestä niin kuin, kyllä mäkin aluksi käytin ja edelleen itse asiassa siis markkinointitoimiston apua, että justiin tekniikan suhteen, koska tämä tekniikka ei ole mun alaa ollenkaan. Ja sitten jos tulee jotain ongelmia, niin kun meillä esimerkiksi yhtäkkiä Shopify pompsautti meidät pois Facebookista ja Instagramista, niin se on hyvä, että kun joku semmoinen, joka ymmärtää tekniikan päällä, niin laittaa sen kuntoon. Että kuitenkin ammatti-ihmisellä siihenkin meni niin kuin pari tuntia ennen kuin se sai sen pelittää. Ne on aika vaikeita juttuja. Et kannattaa käyttää niin kuin joissakin tapauksissa myös ammattilaisten apua, vaikka joku markkinointitoimisto saattaa kuulostaa kalliilta, mutta se tuo kyllä ne eurot takaisin hyvin nopeasti sieltä. Tosi hyvä kommentti siitä. Aika rientää. Kiitos tuosta hyvästä kysymyksestä ja hyvästä vastauksesta. Ja Jaana ja Oona, kurkakkaapa tuonne chattiin. Teille on tullut sinne kommenttia ja voitte vaikka jatkaa siellä keskustelua muiden osallistujien kanssa, mutta mennäänpä sitten seuraavaan puheenvuoroon. Mä voisin laittaa täältä Sallan esityksen päälle, eli nyt pitäisi näkyä. Seuraavana meillä onkin sitten puheenvuoros Salla Jokiaho Aala Finlandilta. Ole hyvä. Kiitos. Pistääksä heti seuraavan dian, niin päästään aloittamaan. Joo. Elikkä mä vähän kerron teille, että miten me ollaan otettu se käyttöön ja sillä lailla. Pistän vaan seuraava dia taas. Elikkä yksinkertaisuudessaan me pyritään pienenä yrityksenä pysymään kehityksessä mukana ja ottamaan niitä uusia keinoja käyttöön. Ja me otettiin tämä myyntitoiminto mun mielestä vuonna 2018, kun se oli enemmän ehkä niin kuin isoilla yrityksillä käytössä, mutta meidän mielessä se oli niin kuin aika hyvä mahdollisuus niin kuin tämmöiselle pienelle yritykselle tuotteiden esittelyyn. Niin. Silloin otettiin se tosiaan käyttöön. Laitatko sä seuraavan dian? Siinä on Facebookin business manageri ja sinne tarvii semmoisen luettelon. Ja me koettiin parhaaksi ratkaisuksi tuoda tuotteet suoraan verkkokaupasta niin, että ne päivittyy automaattisesti tietyin väliajoin. Ja meidän verkkokauppa on rakennettu WordPressin, WooCommercein päälle.
Ja sitä kautta sitten taas tuotiin se Facebookiin se tuoteluettelo. Mä vähän täältä lunttaan, että mä osaan kertoa teille edes jollakin lailla oikein, mutta me otettiin myyntitoiminta käyttöön alun perin Facebookin omalla lisäosalla. Sen kanssa oli ongelmana, että varastosaldot päivitty tosi huonosti ja mainoksia tehdessä näytti myös tuotteita, joita ei ollut enää varastossa. Ja se tietysti hankaloitti sitten taas sitä, että sit myydään niinku sellaista, mitä ei ollut. Ja siitä asiakkaat ei oikeastaan hirveästi tykännyt tietenkään, että mainostetaan sellaista, mitä ei ole varastossa tai ei ole tulossa varastoon. Sitten meille teki mainostoimisto sen. Ja sitten tosiaan sen yhteistyön päätyttyä lakkas myös niiden maksullinen työkalu toimimasta. Ja nyt me ollaan tehty se itse käyttämällä samaa fiidiä, joka viedään Googlen Shopping-mainokseen. Laita vaan seuraava. Ei ole pakollinen, mutta koska meillä on tuhansia tuotteita niin kuin lisättynä verkkokauppaan, mutta tietysti kuten mä sanoin äsken, että ne ei ole kokoaikaisesti varastossa, niin tämä on meille sillä lailla helpoin tapa. Tuotteita voi tosiaan tuoda myös itse, luoda Facebookin Business Managerissa esimerkiksi, tai sitten tuoda suoraan Excelillä tiedosto. Ja niin, kun niitä tuotteita on siellä paljon, niin niiden ylläpitäminen on aika mahdotonta ilman sitä integraatiota. Laita vaan seuraava. No ehkä se, että ne pystyy merkitsemään ne tuotteet. Jos mä nyt otan vaikka nyt jostain valaisimesta kuvan ja laitan sen someen ja siellä näkyy vaikka muutakin taustalla, niin se on niin kuin paljon helpompi tuoda asiakkaalle niin kuin ilmi, että mitä saa meiltä. Että kun sä tägäät siihen sen tuotteen, niin sitten se, sieltä saa, niin kuin saadaan linkki sitten suoraan meidän verkkokauppaan. Että sillä lailla se helpottaa tosi paljon niin kuin sitä, että se on paljon informatiivisempaa sillä lailla. Laitan vaan seuraava. No ainakin sen, että pitää miettiä niin kuin loppuun asti ja kannattaa kysyä joltain semmoiselta yrittäjältä esimerkiksi, joka on tehnyt sen niin kuin ennemminkin niin kuin sen tuotteiden tuonnin, koska mekin ollaan tuotu nyt se tuoteluettelo 3 kertaan, ja aina kun sen feedin vaihtaa siellä, niin kaikki vanhat merkinnät häviää niistä tuotteista, ja ne pitää sitten käydä niin kuin merkitsemässä uudelleen, jos haluaa, että ne näkyy niissä kuvissa. Sen takia mä just katoinkin meidän somesta, että siellä meidän kaupassa ei hirveästi näy niitä tuotteita, kun mä en ole tosissaan niin kuin merkinnyt niitä esimerkiksi niihin kuviin sitten, kun siellä on tosissaan sieltä 2018 loppuvuodesta. Niin sieltä kun niitä on lähdetty merkitsemään tähän päivään, niin siellä on osa on tietysti lähtenyt sitten niistä merkinnöistä ja osa tuotteita, kun ihan alun perin, kun me lähdettiin lastenvaateverkkokauppana, niin tietysti niitä lastenvaatteita ei ole edes enää, niin niitä mä en ole viittinyt sinne sitten merkitäkään sitten enää, mutta tosiaan niitä ei siellä ihan hirveästi niitä merkintöjä ole, että siinä mun pitäisi nyt tsempata ja käydä lisäämässä niitä vähän lisää uudestaan, kun se on tosiaan vähän ikävä homma toi, että ne on sieltä nyt niin kuin merkinnät hävinnyt, mutta ne pystyy sinne tosiaan lisäämään sitten aina jälkikäteen uudestaan. Joo, vaihdan vaan. Ja sitten tosiaan
mä oon laittanut, että jos te haluatte kysyä meiltä jotakin, niin voi ihan laittaa Facebookissa tai Instassa tai vaikka sähköpostia, niin me vastataan kyllä mielellämme ja autetaan muitakin yrittäjiä, jos on joku happeningi ja ajattelette, että me pystyttäisiin auttamaan teitä. Kiitos, Salla. Mä en tiedä, esittelikö sä, että mikä Ala Finland on. Mä en tainnut itsekään sitä kertoa, että minkä ala yritys Ala on, niin kerro se vielä. Siis myydään skandinaavisia kodin sisustustuotteita. Joo. Joo. Eli teilläkin on ihan tämmöisiä konkreettisia tuotteita, mitä myytte. Ja siis, eli teillä on siis verkkokauppa. Joo. Ja sen lisäksi te olette aktiivisia siellä Instagramissa ja teillä on siellä tämä ostostoiminto. Joo, kyllä. Ja justiin siitä kerroit, että kuinka sitten tämä ostostoiminto on. Tosi sillä lailla ehkä hankala saada kauhean niin kuin tiivistettynä, kiteytettyä se, että mutta tosiaan siis ei se sillä lailla, no mulla on niin paljon teknistä osaamista sitten taas perheessä, niin kuin mitä pystyn hyödyntämään, mutta tosiaan voi kysyä, jos tulee niin kuin, että miten vaikka jonkun homman saisi toimimaan, niin pystytään kyllä sitten siinä neuvomaan, jos tuntuu siltä. Ihana, että nyt jos täällä on paikan päällä jotain, joka miettii, että miten mä saisin käyttöön sen Instagramin ostostoiminnon, niin ilmeisesti Sallalta voi kysyä, niin Salla voi mielellään, jos oikein ymmärsin, niin kertoa tarkemmin lisää. Ja jos jollekin teistä tämä ostostoiminto on vieras, että et oikein tiedä, että mistä on kyse, niin käykääpä kurkkaamassa Aala Finlandin Instagram-tili ja sieltä näette, siellä on upeita kuvia näistä tuotteista, mitä he myy, ja siellä jokaisen tämmöisen myytävän tuotteen oikealla yläkulmassa näette, siinä on semmoinen laukku tai mikä tommoinen ikoni, miksikä sitä kutsuu, niin se siis tarkoittaa sitä, että siinä tulee sen tuotteen hintatiedot ja siinä pääsee suoraan klikkaamalla sitä tuotetta ilmeisesti tänne verkkokauppaan. Ja joo, se menee itse asiassa varmaan siihen niin kuin Instagram-kaupan puolelle ja sieltä sitten niin kuin pääsee verkkokauppaan sitten niin kuin esimerkiksi ostamaan sen tuotteen. Kyllä. Tämä on niin kuin mun mielestä ainakin tosi kätevä toiminta. Ilmeisesti tämä toimii silloin, jos on verkkokauppa. Enkös mä ihan oikein ymmärtänyt, että se vaatii sen verkkokaupan, että tämä toimii. Vai vaatiiko? Siihen mä mutta sulla on verkkokauppa ja olet integroinut nämä. Joo, pääsääntöisesti verkostoimita, kyllä. No hei, Pia-Marikakin on siellä linjoilla. Haluatko sä kysyä Sallalta ja esittää, että onko chatin puolelle tullut jotakin? Joo, mä voisin heittää sellaisen kysymyksen, että tuntuuko teillä, niin kuin Jaana ja Oona tuossa sanoi, että selkeästi huomaa sen, että se tuotennappi löytyy siitä kuvasta, niin huomaako siellä verkkokaupan myynnissä sen? Sen huomaa ainakin siis, joo. Esimerkiksi, no, tuossa kun oli joulun jälkeen, oli noi talvialet, niin sinne sitten kun tarinaan, kun merkitsi esimerkiksi tuotteen, niin se huomasi ihan selkeästi, että mitä sinne tarinaan oli boostannut, niin sitä mukaan lähti sitten verkkokaupasta tuotteita. Eli on hyödyllistä, tai olette kokenut hyödylliseksi tämän integraation. Kyllä, ehdottomasti. Joo, hyvä. Tosi hyvä. Täällä oli vielä tullut kysymys, justiin tuli. Joo, Helmi sinne laittoikin, että onko kenelläkään käytössä Instan ostostoimintoja tai onko se tuttu, niin voitte osallistujat sinne käydä laittamassa chattiin vähän vastauksia. Tosiaan, jos vielä Sallalle on kysymyksiä, niin Sallan yhteystiedot löytyy tuosta ruudusta ja meillä on siellä pian sitten seuraava yrittäjä tulossa lauteille. Joo, eli viimeisenä Heidi laittaa sinne kommenttia näköjään vielä tuohon Salla-osuuteen liittyen, että ostostoiminto on kätevä, ainakin näin asiakkaana, heräteostoksia tulee tehtyä, kyllä. Ja siis en tiedä, kuinka kauan tämä ostostoiminto on ollut olemassa, mutta musta tuntuu, että aika harvat yritykset vielä hyödyntää sitä. Tai että se ei ole todellakaan, että kaikki olisi ottanut sitä käyttöön. Mutta ymmärsinkö, mä voisin Salla vielä sen tuosta kysyä, että onko se semmoinen, ainakin itsestä tuntuu, kun en ole sitä
tehnyt, mihin, en tiedä käytännössä, että kuinka se toimii. Sä vähän kuvasit sitä, että mitenkä se menee. Niin se kuulostaa just aika semmoiselta tekniseltä prosessilta. Että ymmärsinkö mä oikein, että sä suosittelet, että ottaa sen ostostoiminnon käyttöön jonkun ammattilaisen, markkinoinnin, myynnin ammattilaisen kanssa, tai sitten tai sit jonkun sellaisen yrittäjän kanssa, joka sen on tehnyt. Joo. Esim. Sun kanssa. Sulla on nyt pitkä jono, kuule. Tämän jälkeen tulee yhteydenottoja, että voitaisiko katsoa, kuinka se ostostoiminnon. Mut mä tein käy... sitten hyvin tuolle mun miehelle päin niitä, että nyt tarvitsisi vähän apua. Joo, mutta hei, jos tämä ei ollut tuttu tämä ostostoiminto, oot yrittäjä, niin tutustu siihen. Ehkä se tästä niin semmoinen, mikä kannattaa muistaa. Vielä tuli nopsa kysymys, että onko ostostoiminto maksullinen yritykselle? Tämä on tosi hyvä. Joo. Hyvä pointti. Ihan ilmainen on. Ilmainen palvelu siinä. Eli maksaa käytännössä sen setup, vaivan ja ajan, ja jos ostaa sen palveluna, niin se on niin kuin se kustannus. Niin, kyllä, totta kai. Ja yksi kysymys vielä. Suositteletko sä Salla sitä muille yrittäjänä? Joo. Että ei ole vaan niin kuin tämmöinen kuluttajan näkemys, että pelkästään kuluttajana. Ei, mun mielestä on totta. Joo. Okei, kiitos Salla. Salla varmaan on täällä chatin puolella vielä, jos tulee lisää kysymyksiä tähän. Kyllä. Meillä on viimeisenä puheenvuorossa Jere Rautamies sieltä Jyväskylästä. Mäpäs laitan ton. Niin. Moikka Jere. Morjesta, morjesta. Mä laitan vielä sulle täältä semmoisen yhden tien, missä ainakin näkyy sun Insta-kanavasta kuva. Joo, sitä ihmisessä niin taustalle. Nimi, niin ehkä jotakin voi helpottaa kuuntelemista. Joo, pistä ehdottomasti siihen, se on just jees. Ole hyvä, kerro kuka oot ja saat jatkaa. Joo, asia kunnossa. Hei, morjesta vaan kaikille. Kiva, kun ensinnäkin kutsuitte mut tänne näin, ja tässä on kiva olla höpöttelemässä täällä. Ja tässä on muutenkin tullut tosi hyviä pointteja, tiedätkö, jotenkin tosi mielenkiintoista. Ehkä vähän erilaista kulmaa näitä kahdelta ensimmäiseltä. Ja mä luulen, että mullakin tulee ehkä vähän jotenkin erilaista kulmaa tähän myyntiin ja Instagramiin liittyen. Ja tosiaan mun nimi on Jere Rautamies, mä oon 27-vuotias herrasmies Jyväskylästä. Ja mä pyörittelen sellaista vintage-vaatekauppaa Instagramissa kuin Vintage Finland. Ja se on tosiaan tuossa taustalla näkyy sitten. Ja mä tässä mietin, että muistaakseni 2017-2018 siinä hujakoilla, niin laittelin tuon sivun pystyyn, ja siitä asti sitten olen periaatteessa duunaillut toiminimellä itse hommia ton kanssa. Eli ihan päätoiminen yrittäjä, toiminimiyrittäjä meikäläinen on. Ja, jos mä ihan nopeasti avaan, että mitä käytännössä mä teen, mitä mun päiviin kuuluu, niin hyvin lyhkäisesti selitettynä, niin mä tuon kirppareilta Vintage Instagramiin. Jengi Jennais, niin kirppareet, vintage, Instagrami. Hyvin simppeli, eli periaatteessa mä pyörin, en ehkä ihan päivittäin, mutta ainakin viikoittain, useamman kerran viikossa, kirppareita ympäri Suomea, ihan missä nyt sattuu olemaan hyvä kampi, tai mihin mä haluan lähteä, niin kirppareet ympäri Suomea, tuon sieltä tämmöisiä erikoisia, huikean näköisiä vintage-vaatteita Instagramiin myyntiin. Ja pääasiassa ne kamppeet on 70, 80, 90-luvulta. Ja mitä mä itse haen niistä kamoista, kamppeista, niin ne pitää olla härskin näköisiä, niin pitää olla semmoista, tiedätkö, näköä. Ne on merkkivaatteita, Adidas, Nike, Tommy Hilfiger, tämmöistä ehkä nuorille uppoavaa kampetta. Niin semmoista mä sieltä haen. Ja sitä kampetta mä tuon sitten Instagramiin myyntiin ja näin päin pois. Ja miten käytännössä, miten se myynti tapahtuu, jos sä haluat ostaa jotain meikäläiseltä, niin miten se tapahtuu? Eli mä pidän tämmöisiä droppeja joka torstai kello 17.00. Eli periaatteessa mulla ei ole ikinä milloinkaan mitään kampetta myynnissä muuta kuin torstaina kello 17.00. Eli se on semmoinen hyvä tapa, tiedätkö, korostaa sitä myyntitapahtumaa,
että se periaatteessa kysyntä piikkaa siihen torstaille, että mä voin vaikka alkuviikon tälleen hypettää niitä tuotteet, hei come on, torstaina on tulossa hyvää settiä myyntiin, oo oikeasti valmiina torstaina kaikki linjoille, ja sitten pikkuhiljaa mä alkuviikon siinä vähän näytän, että minkälaista kampetta on tulossa, mikä meininki, ja sitten torstaina kello 17.00, niin tiedätkö, homma räjähtää, mä pistän kampeet myyntiin ja sitten se on ihan mahtavaa, se on semmoista hauskaa hypeytystä, tiedätkö, alkuviikko, ja torstaina mennään sitten. Ja mitä käytännössä torstaina tapahtuu, niin mä julkaisen about ehkä 20-30 ilmoitusta, jossa on jokaisessa ilmoituksessa on vähintään yksi tuote myynnissä. Yleensä siellä voi olla vaikka joku 4-5 tuotetta samassa ilmoituksessa myynnissä. Ja jos sä haluat ostaa meikäläiseltä, niin miten se osto tapahtuu, niin periaatteessa aina nopein kommentoija voittaa ne tuotteet. Eli torstaina kello 17.00, niin mä tykitän sinne parikymmentä ilmoitusta ja jengi hyökkää kommentteihin. Eli jos sä haluat ostaa, sä yrität kommentoida mahdollisimman nopeasti sinne. Ja aina se nopein kommentoija saa sen osto-oikeuden sille tuotteelle. Ja se on yleensä just silleen, että kun mä pommitan sinne ne ilmoitukset, niin tyyli jokaisessa ilmoituksessa on joku parikymmentä kommenttia, ja sitten jengi on vaan siellä, että come on, vitsi, mä toivon oikeasti, mä olisin ykkösinä siellä, niin tosiaan huikea homma. Ja siinä on semmoinen hullu pöhinä päällä yleensä aina, ja se on ihan mahtavaa kyllä. Se on kyllä oikeasti ihan huikea. Ja sitten kun tämä kommentointi on periaatteessa ohi, ilmoitukset on julkaistu, niin mä teen ihan niin yksinkertaisesti, mä katon sieltä kukaan ykkösenä, mä laitan sille sen DM-viestin, eli siis direct message, ihan perusviestin tällä ykkösellä, mä sanon sille, hei, come on, onneksi olkoon, sä voitit tämän paidan, tämän tuotteen, hieno homma, että laita mulle sun, tiedätkö, postitustiedot, ja mä laitan maksutiedot täältä päästä, ja silleen me hoidetaan sitten ne kaupat. Tämä on periaatteessa tämmöistä, mä itse ehkä edustan tässä sellaista vähän tämmöistä UG-tyyppistä myyntiä, tiedätkö, tämmöistä tosi helppoa, simppeliä, sellaista, mitä periaatteessa kuka tahansa voi ilman mitään erikoisuuksia, niin lähtee tekemään. Niin mä edustan tässä sellaista kulmaa sitten, pikkusen vielä erilaisempaa, mitä nämä pari ensimmäistä tässä. Ja tosiaan siis me käydään periaatteessa, tai meikäläinen käy sitten kaupat ihan niin kuin yksittäin läpi sitten, että sitten se on yleensä semmoinen 2-3 tuntia, niin sitten kaikki kamppeet on myyty, ja sitten lähdetään semmoinen postitusrumba heittämään tuohon pakettiautomaattiin, että oksa pois. Ja siis näin päin pois. Ja, mä voisin sitten seuraavaksi ehkä kertoa just se, että minkä takia Instagram, mitä hyviä puolia, mitä ehkä huonoja puolia tässä mun tavassa on myydä. Sitten vielä päästään kohtapuoliin siihen asiaan, että miten ihmeessä meikäläinen on saanut kasattua tuonne ton verran seuraajia, ton verran aktiivisia seuraajia. Ehkä mitä vinkkejä mä voisin antaa teille, niin päästään kohta sitten vielä siihen. Elikkä jos mä nyt kerron, mä ajattelen tuosta, että mitä hyviä puolia tämmöisessä myynnissä on ja mitä huonoja puolia. Elikkä hyvä puoli on se, että tämmöinen droppisysteemi, se, tiedätkö, se on tosi semmoinen hype, se kasvattaa sitä myyntiä siihen, tai se korostaa sitä myyntitapahtumaa sille torstaille. Se on tosi niin kuin korostettu se myyntitapahtuma, ja se luo semmoista hype-kulttuuria siihen, toimii älyttömän hyvä. Se, että se osto tapahtuu kommentoimalla, niin se on tosi, moni on sanonut just, että se on niin kuin tosi kouluttavaa, tiedätkö, että jengi aina odottaa siellä kello 17.00 torstaina, että ei vitsi, että mä oikeasti oota aina, että milloin mä pääsen kommentoimaan, toivottavasti mä oon ykkönen, että se on tosi koukuttavaa, tiedätkö, se myynti, ja se luo semmoista hyvää yhteisöllisyyttä. Se on vähän niin kuin semmoinen peli, mitä sä pelaat, tiedätkö, sä toivot, että sä voitat sen, kaikki haluaa periaatteessa voittaa aina, niin se on ihan mahtava tunne, kun sä voitat sen tuotteen. Ja sitten sulle tulee semmoinen olo, jos sä oot ekana, sä voitat sen tuotteen, niin sulle tulee semmoinen olo, että tää oli niinku worthi, tiedätkö, että vaikka sä maksat siitä tuotteesta ja näin, niin silti sä oot niinku saanut sen tuotteen, sä oot voittanut sen tuotteen, niin se on ihan helpotin kouluttavaa oikeasti. Ja sitten se, että kun käydään ne kaupat periaatteessa ihan yksittäin läpi, niin se luo myös semmoista hirveästi semmoista yhteisöllisyyttä siihen toimintaan. Et sen takia tuo varmaan on semmoinen noin ns. Aktiivinen, siellä on niin paljon aktiivisia seuraajia,
seuraajia, että kun se periaatteessa käydään kaupat yhdessä läpi, no mun, mä aina heitän nopeat läpät siinä, tiedätkö, näille seuraajille, ketkä ostaa, että hei, huikea tuote oikeasti, come on, sä sait tämän huikean tuotteen, tää varmasti tulee näyttää hyvältä sun päällä, tiedätkö, me heitetään nopeat läpät ja niistä tulee mun ystäviä, frendejä, tuttuja, niin totta, ne on niinku todella hyviä niinku puolia meikäläisen tapassa myydä ja totta, ehkä niinku vähän huonoja puolia voi olla se, että se on paljon raskaampaa kuin esimerkiksi vaikka verkkokaupassa myyminen. Mutta tota, toisaalta, jos meikäläiselle, kun se perustuu just tohon, niin toi se koko idea, niin sit se on sitten niin kuin worthy, se on sen vaivan väärti sitten, periaatteessa sen työn väärti, vaikka se on vähän raskaampaa, mutta silleen periaatteessa se ei haittaa meikäläistä, mutta siis totta kai se on paljon just raskaampaa, mitä esimerkiksi sitten ehkä verkkokaupassa myyminen, niin tota, ja tietenkään ei niin, niin isoja määriä pysty kautta jaksa myydä, koska ne käydään ne kaupat sitten yksittäin läpi. Mutta tota, hyvin meikäläinen tässä pärjäily yrittäjänä, että ei mitään, homma toimii sen verran, saan myytyä kuitenkin, että pärjännyt ihan mukavasti ja näin päin pois. Ja tota, jos sitä menisi ehkä sitten tuohon, että miten mä oon kasvattanut tuota sivua, mitä vinkkejä meikäläisellä voisi olla sitten just sulle, jos sä harkitset Instagramin käyttöönottoa tai jos haluat ruveta myymään siellä jotain YMS. Ja tota, mulle ehkä, tätä on pikkusen sivuuttukin tuossa, noin, olisiko ensimmäisessä Fiinifröökynällä siinä, mun siinä oli pikkusen sivuuttu tätä näin, mutta tota, periaatteessa mun niin kun menestyksen salaisuus on se, että mä oon saanut jengin jakamaan meidän sivua, meidän kuvia, meidän tuotteita niiden Instagram-storissa. Eli se Instagram-story on ihan järjettömän mun mielestä niin kun vahva työkalu. Se tavoittaa ihan hurjan määrän jengiä. Ja mulla on siihen muutama ihan mahtava käytännön tarina. Ja periaatteessa sellainen tarina somen voimasta, että miten somessa voi niin kun hommat räjähtää ihan käsiin. Eli storissa jakaminen on periaatteessa meikäläisen sivun salaisuus. Se, että jengi on jakanut tätä sivua, meidän kuvia, niin se on kaiken A ja O meikäläiselle. Et esimerkiksi, no nyt tulee hyvä esimerkki just siitä somevoimasta, eli me ollaan paljon pidetty tämmöisiä giveawayta, eli arvontoja, eli annetaan tavaraa ilmatteeksi sitä vastaan, että tietty kuva jaetaan Instagram-storissa. Esimerkiksi muutaman kerran on tehnyt semmoisia Marimekko-giveawayta, eli parikymmentä Marimekon paitaa hienosti kuvattuna, ja lukee teksti Marimekko-giveaway. Ja mä postaan sen, sanon jengille, että hei, oikeasti Marimekko-giveaway, siisti juttu, että jaa taas sun Instagram-storissa, ja osallistut näin arvontaan, ja voittaja saa valita pari paitaa ilmatteeksi. Ja me lähti 1,5 vuotta sitten niin ihan lapasesta tämmöinen kyseinen samanlainen giveaway. Niin, siis sitä jaettiin noin about 1,000 kertaa. Mä en tajua, miten se lähti niin lapasesta. Ja me saatiin siis vuorokaudessa 6,000 seuraajaa lisää. Siis miettikää, vuorokaudessa 6,000 seuraajaa lisää. Ihan täysin järjetöntä. Ihan mahdoton meininki. Ja silloin, kun meillä on yleensä joku, sivun näyttökertoja, niin viikossa ehkä joku 10 000, voisikohan olla, niin totta, silloin meillä oli joku 100-150 000 näyttökertaa siinä sivulla, että miettikää, miten paljon sinne tuli jengi ja miten monta ihmistä sen näki. Että jos about 1,000 ihmistä jakoi sen ilmoituksen, kaikilla on ehkä 300-400 seuraajaa, niin miettikää, miten paljon jengi näki sitä, ihan jotenkin, ihan hurja meininki, että tiedätkö, se story on ihan sairas alusta tai sairas väline, niin se kyllä toimii hyvin. Ja, paljon ollaan käytetty myös tämmöisiä vaikuttajia, tubettajia, TikTok-vaikuttajia, IG-vaikuttajia, muutenkin tyyppejä, kenellä on paljon seuraajia, vaikka Instagramissa, ihan missä tahansa, niin ollaan käytetty tämmöisiä ja tietenkin katsottu, että ne vaikuttajat on meidän tyylisiä, tiedätkö? Niin kuin tuossa tuli aikaisemminkin info, että ei
vaikka jollain jos miljoona seuraajaa, mutta jos se ei ole tiedäkö, yhtään sun sivun tyylinen, niin et sä semmoiselta tyypiltä saa niitä asiakkaita yhtään. Ne pitää olla sun sivun tyylisiä, sun homman tyylisiä oikeasti. Niin vaikuttajat on mun mielestä älyttömän hyviä ja niilläkin just se, että jos sä saat jonkun tämmöisen ison vaikuttajan jakamaan vaikka sun tuotteen storissa, sen omassa storissa, niin sieltä tulee ihan hirveästi seuraajia. Ihan pommi varmasti. Mä tuossa viikko sitten tein tämmöisen TikTok, voisiko sanoa vaikuttajan kanssa, silloin oli 8000 seuraajaa TikTokissa, 10 000 IG:ssä pikkusen vajaa. Niin mä siis periaatteessa annoin sille ilmaisen paidan ja sanoin, että voisiko mitään, että mä annan tämän paidan sulle ilmoitteeksi, ja tiedätkö, sä jaat vaan, sä tägäät meidät niin kuin Instagram-storiin ja sitten tägäät vielä TikTokkiin. Niin saatiin siitäkin, että meikäläinen sai siitäkin joku 800 seuraajaa lisää yhdellä ainoalla paidalla, joka maksoi mulle ehkä 10 euroa. Niin aika mahtava tämmöinen luova keino jotenkin. Ja ehkä mä oon tuonut tässä nyt enemmän esiin tämmöisiä luovia keinoja, että mitä tämmöisiä erikoisuuksia, mitä kannattaa ehkä testata. Että ei välttämättä aina tarvii käyttää ihan normi IG-mainontaa. Esimerkiksi mä en käytä yhtään rahaa IG-mainontaa, suoraan IG-mainontaa periaatteessa ollenkaan. Että mä keksin tämmöisiä luovia juttuja, pelejä, leikkejä, tämmöisiä giveawayita, hauskoja uusia juttuja. Mutta se aina se pääpointti on siinä, että se pitää jakaa ihmisten storissa. Eli storissa jakaminen, se on mun mielestä ihan kaiken A ja O. Ja jotenkin, miten, se on jännä, miten pienellä voi saada tommosia seuraajamääriä lisää. Miten pienellä voi saada noin niin kuin hyvää pöhinää sivulle. Ja tiedätkö, jotenkin boostaa tuollaisilla luovilla keinoilla. Minusta ne on ihan mahtavia, ihan mahtavia. Ja tietenkin Instagramissa on hyvin tärkeää myös se, että sulla on selkeä, sun sivu on selkeä, se on helppo, yksinkertainen. Et heti kun jengi tulee sun sivulle, näkee, että hei, okei, ne tietää saman tien, mikä tämän sivun tarkoitus on, mitä tämä tekee, mitä tämä sivu tuo mun elämään. Että semmoinen selkeys, simppeli, keep it simple-tyyppinen ajattelu, niin se on somessa ihan helkutin tärkeää. Ja muutenkin semmoinen perusasiat kuntoon meininki, että hyvä fiili, selkeys, siistit kuvat, kaikki on hyvin helppoa, simppeliä, selkeitä, jengi voi matalalla kynnyksellä osallistua niihin sun juttuihin, mitä sä ikinä teetkään siellä ja siis joo, kyllä. Ja siis miksi ihmeessä me lähdettiin tai meikäläinen lähti Instagramiin? No mun mielestä Instagramissa on siis, siellä on kaikki, siellä on ihan kaikki, varsinkin tämä meidän asiakaskunta, kun me aika paljon junnuille myydään, ehkä 15 ikävuodesta 30 on kaikki meidän seuraajat. Periaatteessa meikäläisen ikäisiä junnuja siellä on, niin siellä on periaatteessa kaikki. Ja se on, Instagram on tosi visuaalinen, se on lähestulkoon niin kuin ilmanen, ellei käytä sitten niin kuin mainontaa rahaa, mutta periaatteessa se on ilmanen, se on visuaalinen, sä voit rakentaa siitä jotenkin tosi oman näköisen ja helposti. Se on, mun mielestä se on vaan tosi upea ja siellä on huikeita työkaluja, mitä tässä on tullut aikaisemminkin esille. Et siellä on tiedätkö, siellä on story, siellä on reels ja sä voit lisää kaupan sinne, sä voit linkkaa nettikauppaa sinne. Siellä on niin paljon erilaisia vaihtoehtoja, minkä takia mä suosittelen Instagramia. Se on siis huikea alusta. Ja siis hyvin lyhyesti vielä, mä olin Jere Rautamies Jyväskylästä. Mä tuon Kirppareilta Vintagea Instagramiin. Ja mitä mä haluan, että te teette, niin kokeilkaa luovia keinoja. Testatkaa tiedätkö, giveawayita, testatkaa vaikuttajia, testatkaa kaikkia tämmöisiä erikoisia juttuja. Ja multa saa ehdottomasti aina tulla kysymään, vaikka tuon Vintage Finlandin kautta. Että jos tulee jotain mieleen, niin hit me up, antakaa palaa. Yes. Eiköhän se ole kuule sillä sipuli suurin. Kiitos, Jere. Tästä tuli paljon hyviä vinkkejä kuulijoille ja tää muutenkin tää sun tarina on hieno ja sä teet justiin omalla tyylillä
tuota sun juttuja, se näkyy ihan kaikessa. Ja mun mielestä tämä on taas hyvä esimerkki siitä, että myös siellä Instagramissa voi myydä pelkästään, että ei välttämättä sitä verkkokauppaa tarvi. Mutta mikä mun mielestä oli mielenkiintoista, mitä sä sanoit, että tämä on aika raskasta tai työlästä. Ja osittain varmaan siltä se omankin korvaan kuulosti, että sun pitää lähetellä niille yksityisviestejä ja sopia varmaan kaikista maksukäytäntöistä ja muusta, mutta pakko kysyä, että kelle sä tätä suosittelisit, tämmöistä tyyliä, että myy vaan Instan kautta? Joo. Toi on aika paha kysymys. No tietenkin, jos sä haluat lähteä periaatteessa testaamaan jotain, jos sulla on joku tämmöinen, sä et välttämättä halua pistää ehkä verkkokauppaa heti pystyyn, sä haluat lähteä ehkä vähän testailemaan jotain, ihan kokeilumielessä. Mäkin lähdin ihan kokeilumielessä vaan tsekkaile, mikä meininki täällä on, niin ehkä semmoiselle tyypille, sille ei periaatteessa väliä, että mitä sä siellä myyt. Mutta jos sä haluat lähteä matalalla kynnyksellä testaamaan sitä sun juttua, sitä sun myyntiä, niin mun mielestä Instagram on siihen ihan helposti hyvä. Sä voit kokeilla siellä kaikkea. Ja jos myynnit lähtee tosi hyvin boostaamaan, niin sittenhän sä voit siitä linkkaa sinne verkkokauppaa YMS. Mutta se on semmoinen helppo ensimmäinen steppi. Se on helppo kokeilla, se on ilman ja näin päin. Toi on varmaan ihan totta, että toi voi olla hyvä paikka lähteä testailemaan, että kuinka se tavara liikkuu tai palvelu tai muuta, että siitähän sitä voi sitten lähteä laajentamaan. Siis just näin. Onko Pia-Marika tullut chatin puolelle kysymyksiä tai kommentteja tai onko sulla jotain kysyttävää Jerrelle? Meillä on tässä vielä pari minuuttia aikaa. Joo, täällä on tullut kommentteja. Meidän Anu-portti täältä meiltä Intolta kommentoi, että tarinassa yhdistyy monta Z-sukupolven yrittäjyydelle ominaista juttua, että olet yhdistänyt siinä niin kuin sen someosaamisen ja vaikuttajat. Ja sitten kuitenkin puhutaan vähän niin kuin kiertotaloudestakin ja on arvoja siellä idean taustalla. Ja sitten sä teet sitä niin kuin omalla tyylillä ja olet itsellesi niin kuin uskollinen ja aito. Ja sitten Petra tuolla kommentoi mahtavaa. Jere, ja hieno idea, minkä olet tehnyt, niin hyvää komppausta. Ja mahtavaa terveisiä sinne Petralle. Mitä minkälaisia suunnitelmia sulla on niin kuin tämän kanavan tulevaisuuden suhteen, että mihinkä tämä vielä päätyy, tämä sun juttu? Joo. Mä itse asiassa olin just viime viikolla, mä olin höpöttelemässä näistä hommista. Siinä kysyttiin kanssa tulevaisuudesta, niin mä itse suunnittelen jonkunnäköistä verkkokauppaa. Mä mietin vähän, että tuleeko sitten semmoinen vähän ehkä UG-mpi, tämmöinen pienempi, tiedätkö, että siellä on tosi rajattu määrä kampetta ja se menee nopeasti. Että vähän tämmöinen hype, samanlainen mitä toi sivu, vai tekisinkö mä se isolla, mä en tiedä vielä. Mutta jossain vaiheessa mä haluan testaa kunnon verkkokauppaa. Sitten pop-appeja mä haluan tehdä tietenkin tämän tilanteen puitteissa katsoa nyt, miten tämä ehkä vähän helpottaa, miten on turvallista tehdä, niin pop-appeja aivan ehdottomasti ja ehkä luoda tänne Keski-Suomeen Jyväskylään sellaista vintage-kulttuuria. Niin tämmöistä, kun mä haluan kokeilla erilaisia uusia juttuja myös tuon Instagramin ohella. IG pysyy, siellä myynnit pysyy pommin varmasti, mutta sitten testaa kaikkea uutta ja kokeilla. Mun mielestä se on aika tärkeää ja kuitenkin se on kiva testailla kaikkea uutta. Kuulostaa tosi hyviltä suunnitelmilta. Pima varmaan komppaa. Ja siis Jere, kaikkea kiitos tästä sun puheenvuorosta ja kaikkea hyvää jatkoa. Ja me jäädään innolla seurailemaan, että josko se verkkokauppa syntyy vielä tämän rinnan. Ai, ehdottomasti. Sitten vaan kuulee. Mutta me voitaisiin alkaa päättelemään tätä meidän, näitä virtuaalisia aamukahveja. Mä todella toivon, että te olette saanut näiden kolme upea yrittäjätarinan myötä niin ideoita, inspiraatioita siihen omaan tekemiseen, uusia vinkkejä. Ja suosittelenkin teille, että laittakaa toi Fiinifröökynä ja Aala Finland ja Vintage Finland seurantaa siellä Instagramissa, niin takuulla jatkossakin saatte inspiraatiota heiltä siihen omaan tekemiseen. Ja kuten nämä meidän puhujavierat tuossa varmaan kaikki lupautukin, että he mielellään jatkaa keskustelua sitten muualla, niin voidaan vaikka laittaa heidän yhteystiedot sitten vielä tallenteen yhteydessä teille, niin tiedätte sitten, mitä kautta heiltä kysyä, jos on jotakin kysymyksiä
vielä näihin Insta- ja verkkokauppa- ja myyntiasioihin. Mutta kiitos aktiivisesta läsnäolosta ja oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille. Mä laittelen mikkiä kiinni. Haluatko Pima vielä?